Tämä tosiaan mun omaksi järkytyksekseni tuli ulos jo kesäkuussa 14, josta seuraa se, että mä en yksityiskohtaisesti suinkaan käy läpi tätä ohjetta, vaan mä kerron sen, mitä tässä ohjeessa ei sanota ja mitä ajatuksia tämän ohjeen jälkeen on tullut ja onko tullut jotain vallan uutta, jota oikeasti on tullut vähän, joka vaatisi ehkä ohjeen päivitystä. Tähän oli sosiaali- ja terveysministeriön käynnistämä projekti ja sen ensisijainen tarkoitus oli yhtenäistää näitä moniresistenttien mikrobien torjuntakäytäntöjä, nimenomaan sitä, sitä to, torjuntakäytäntöjä Suomessa, koska eri sairaanhoitopiireissä oli eri käytäntöjä ja haluttiin, että kansalaisia tai potilaita kohdellaan kaikkialla Suomessa näiden osalta samalla tavalla. Toisena sekundääritavoitteena oli se, että mietittä samalla kustannusvaikuttavuutta, että mikä on järkevää torjuntatoimissa kustannuskannalta. Ja se, mikä sitten vahvasti tuli sairaanhoitopiireistä esille, oli se, että ohjeiden pitäisi myöskin, tähän on kyllä tartunnan torjuntatiimeille tarkoitettu ohje, mutta kun sen pohjalta tehdään osastoohjeita, niin tarkoitus olisi pikkusen laittaa mutkia suoraksi, että on parempi, että että perusasiat torjunnan kannalta osastolla toimii, kuin se, että tehdään hirveästi erilaisia nyansseja ja sitten mikään ei toimi, kun ei ne pysy siellä osastotasolla mielessä ne nyanssit. No, mä jatkossa puhun vähän sitä, mitä meidän siis hyksissä on ajateltu, vähän tästä kustannusasiasta joidenkin asioiden osalta ja tietysti ö, mun on helppo puhua, kun mä toimin sairaalassa, jossa on paljon resursseja, paljon infektiolääkäriä, paljon hygieniahoitajaresursseja ja näitä nyansseja jossain määrin voidaan saada toteutumaankin näiden resurssien myötä, että mä ymmärrän, että ehkä joka paikassa ei tämän tyyppistä ajattelua voida tehdä, jossa potilasmäärät on suuria ja pitää toimia tehokkaasti ja, ja yksinkertaisesti. Ja samalla lailla, vaikka nämä on tämmöisiä raameja, tämä ohje, niin, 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 niin kuin pitkä puolesta mä tuossa pikkusen puhun, niin, niin sehän ei tarkoita sitä, etteikö erilaiset äh, toimintatavat voi eri, erityyppisissä kunnissa tulla. Äh, tulla tota, mm, kyseeseen. Tähän on sit myöhemmin liittynyt tämmöinen mikrobiologinen liite ja sitten on liittynyt liite, josta Outi sitten puhuu myöhemmin. Ja vieläkin aika ajoin tulee sellaisia sähköpostia ja kyselyjä tässä, jossa sanotaan, että kuten THL olette sitä mieltä, että tämän ohjeen tiimoilta, niin tämähän ei ole suinkaan meidän mielipide, vaan kun ajateltiin, että tarkoitus, tämä STM nimenomainen tarkoitus oli yhtenäistää näitä torjuntakäytäntöjä, niin tämähän on konsensus siitä, mitä saavutettiin, kun, kun keskusteltiin Suomessa eri sairaanhoitopiirien infektioiden torjunnasta vastaavien kanssa, ja alun perin oli tietysti selvää, että, että tota kaikista asioista ei varmaan tulla pääsemään konsensukseen ja, niistä, konsensukseen, ja niistä asioista ei voida kirjoittaa, ja niin yleisellä tasolla kirjoitetaan, että kun konsensukseen päästään, sitten ehkä, ehkä lopputulos oli vähän parempi kuin mitä minä jossain vaiheessa pelkäsin. Ongelmathan kaiken kaikkiaan on se, että tutkittua tietoa, mitä kannattaisi tehdä, on aika vähän. Linjaukset on enemmän mielipiteitä, ja niin kuin puhuttiin tästä rajavedosta kustannushyötynäkökulmasta, niin se on aina olemassa. Ja, ja tästä seura, seuraten sitten, sitten, ja sitten t tätä ohjetta tehtiin niin, että näytön astetta ei yritettykään gradeerata, kun tiedettiin, että tutkittua tietoa on hyvin vähän, ja toisaalta se olisi ollut hirveän suuri efortti, ja sitähän on maailmalla ymmärre yritetty, josta mä nyt näytän esimerkin vähän samoihin aikoihinhan Julkaistiin eurooppalainen konsensussuositus siitä, miten moniresistenttejä gram-negatiivisia sauvabakteereja tulisi torjua. Siinä tämä ohje oli jaettu kahteen endemiseen ja epidemiseen öö, osioon, jota me ei katsottu tarpeelliseksi, koska torjuntatoimethan on samanlaisia. Endemiassa se on vain sitkeätä ja pitkäjänteistä samantyyppistä toimintaa, eikä meidän ohje toisaalta poissulje sitä, etteikö voisi tällaista laajamittaista tulonäyteseulontaakin ottaa. Mutta tässä oli gradeerattu tätä näytön astetta, yritetty gradeerata, niin kuin nähdään, niin tässä epidemiatilanteessa esimerkiksi käsihygieniasta evidence very low, mutta strong recommendation, että, että se siitä näytön asteesta. Ensin lähdettiin miettimään sitä, mikä on yleisesti ottaen moniresistentti bakteeri, eikä senkään määrittäminen ollut kauhean helppoa, mutta päädyttiin tämän tyyppiseen määritelmään näihin mikrobeihin, joita täällä sitten on käsitelty, saata VRE, ESPL, -tä, CPE. -tä moniresistenttiä pseudomonas aerokinoosaa ja moniresistenttiä akinetobakteeria, jotka tässä ohjeessa määritettiin, ei geenin perusteella, vaan, vaan resistenssiprofiilin perusteella, koska näitä geenejä ei reaaliajassa saada eikä kaikissa sairaanhoitopiireissä saada määritettyä lainkaan. Ja tältä rintamaltahan ei ole mitään uutta tullut. Moniresistentit mikrobit eivät ole lisineet tänä kolmen vuoden aikana. Maailmallahan kohutaan nyt paljon kolistiiniresistenssi plasmiidista ja sen maailmanlaajuisesta leviämisestä, mutta sehän ei tässä kontekstissa ole merkittävä asia. No sitten meidän ohje sanoi, että MDR-epäily on potilas, joka on ollut ulkomaisessa sairaalassa tai lastenkodissa. Tuohon aikaan Suomeen tuli paljon kiinalaisista lastenkodeista adoptiolapsia, joilta löytyi paljon mrs -ta. Tai määriteltiin pakolaisleirillä vuoden sisällä tai, tai sitten tietenkin, jos tulee endemisestä pitkäaikaislaitoksesta, puhutaan hieman pitkäaikaislaitoksista myöhemmin, tai perheenjäsenellä on MDR-mikrobi, jonka potilas tuo esille. Mitä on tässä tällä rintamalla tapahtunut, on tullut ja mennyt ehkä. Meille tuli suuri määrä turvapaikanhakijoita, joista ainakin Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiirissä ei löytynyt muita moniresistenttejä mikrobeja, mutta mrsa saata erittäin paljon. Meidän arvioprevalenssin mukaan niillä oli 25 prosenttisesti MRSA-kantajuutta riippumatta siitä, olivatko he olleet täällä pakolaisleirillä vai eivät. Eli selvästi seulottava riskiryhmä MRSA on osalta. No nyt meillä ei enää tule turvapaikanhakijoita, että ehkä se ohjeen päivitys olisi ollut tarpeetonta. Helsingin kaupunki on sitten täällä kovasti selvittänyt, mikä on pistoshuumeita käyttävien MRSA-prevalenssia. Sekin on lähes 10 prosenttia, 8-9 prosenttia, eh, ilman että siellä heillä pyörisi mitään tiettyä kantaa, vaan ne on monia eri kantoja. Mutta se on selvästi myöskin MRSA-osalta merkittävä seulottava eh, ryhmä. Mutta sitten on näitä, mitä me on omassa sairaalassa mietitty, niin kuin ohje sanoi, että ulkomaisesta sairaalahoidossa vuoden sisällä olleita pitäisi tehdä VRE-seulonta. Ja tietysti jos otetaan joku esimerkki, esimerkiksi Irlanti, joka on Euroopan ehkä VRE Mustinmaa, jossa sairaalassa sanotaan, että VRE prevalenssi on 45 prosenttia. Ja otetaan näitä tutkimuksia, jos on vedetty yhteen, kuinka kauan VRE-kantajuus kestää, eli puolilla potilaista se kestää puoli vuotta, niin silloin voisi todella ajatella, että tällainen Irlannissa sairaalahoidossa aikaisemminkin ollut potilas olisi kustannushyödykästä seuraa, seuraa VRN osalta, mutta, mutta, kun me laskettiin meidän vr löydöksiä niin me todettiin, että matalimmalla vuodella, jos me seulotaan näitä henkilöitä, niin meidän positiivisen näytteen kustannus on 4,5 tuhatta euroa ja huonompana vuotena yli 20 tuhatta euroa. Viime vuonna meillä oli seitsemän VR-tapausta ulkomaisesta sairaalasta, neljä suoraa sairaalasiirtoa ja kolme aikaisempaa sairaalahoitoa. Ja me ollaan luovuttu näistä aikaisempien sairaalahoitojaksojen VR-seulonnoista. Ja kun näkee näitä eri maiden sairaaloita, mistä nämä potilaat on tullut, niin oikein mitään sellaista mustaa maatakaan ei voi nimetä. Ne tulee kyllä ihan mistä sattuu. Mutta ja sitten on tämä matkailija, josta täällä jo puhuttiin. Siitähän on tullut viime vuosina hirvittävästi tutkimuksia, kuinka matkailijat tuovat mukanaan moniresistenttejä gramnegatiivisia sauvabakteereita, enimmäkseen ESPL-kantoja. Tässä on yhdestä tällaisesta työstä, jossa oli vähän alle 600 matkailijaa nähtiin, että että puolilla oli matkan jälkeen, kun puhuttiin kaukomatkoista, joku resistentti gram-negatiivinen sauvabakteeri löydettävissä ulosteseulonnassa. Ja ö, ö, nämä jakaantui niin, että yksi kolmasosa tuli Etelä-Amerikasta, yksi kolmasosa Sahara eteläpuolisesta Afrikasta, yksi kolmasosa Aasiasta ja Aasiasta tulleilla kaikkein eniten 72 prosentilla. Mutta se mikä on hyvä puoli, nähdään noissa kurvissa, että kantajuuden kesto oli kyllä hyvin lyhyt tällä terveellä matkailupopulaatiolla. Se, tää, tässä julkaisussa ei sanota, kuinka moni matkailija oli ollut Intiassa, mutta e, kuitenkin selvästi alle sata matkailijaa ja kolmelta matkailijalta löytyi kuitenkin karpapenemaisia, e, karpapenemaisia tuottava enterobakteeri, 1 NDM ja 2 oxa 108 yhtä, ilman että nämä siis olivat sairaalahoidossa olleita. Ja kun katsotaan tässä Yhdysvaltoja, Colorado, niin siellä on ollut NDM karpapenemaasi geenia tuottavan E. coliin epidemia vuonna 2012 sairaalassa, mutta kun on katsonut heidän, heidän sairaala, sairaan hoitoalueensa NDM-löydöksiä vuodelta 2014-2016, niin toki lukumäärä on pieni, mutta näillä potilailla valtaosalla ei ole minkäänlaista riskitekijää löydettävissä. Kaikki kannat ovat erilaisia, eikä potilailla ole mitään tekemistä epidemiologista linkkiä keskenään. Kanta on myös erilainen kuin vuoden 2012 kanta. Ja meilläkin viime viikolla löytyi eritteestä potilalta NDM E kooli potilasta, joka on asunut kymmeniä vuosia Suomessa, toki vaikeasti sairas, vaikka on kivaan vähän yli 40 ihminen. Hän on kyllä intiasta alun perin kotosin. Hän matkailee kotimaassa joka toinen vuosi, mutta edellisestä matkastaan yli vuosi. Eli, eli meidän, eh, meille tulee, meillä on jonkinlaisia uhkakuvia jopa karpapenemaaseista, että niitä saattaa tänne rantautua ilman, että me voidaan eh, määrittää selvästi riskitekijöitä. Meillä on vielä aikaa, eli me voidaan <laughs> muistella tätä Tätä, josta selvä konsensusohjeessa oli, mikä on tärkeintä tartunnan torjunnassa, se on tavanomaiset varotoimet, jotka pitää aukottomasti kouluttaa, ja epidemioiden tunnistaminen, ja vasta viimeiseksi nämä yksittäiset kantajiin ja altistuneisiin ja epäilyihin kohdistuneet toimet, joista tämä, joita tämä ohje pääsääntöisesti kuitenkin käsittelee. Sitten puhutaan, jos ajatellaan kosketusvarotoimien toteutumista ja ottaa Kosketusvaratoimia voidaan toteuttaa monella tavalla. Niin kuin epidemiatilanteessa ohjeessa puhutaan kohorttiosastoista ja osaston sisälle perustavista kohorteista. Eristyshuoneessa, joka on tietysti se optimi, että potilas sijoitetaan yhden hengen huoneeseen, jossa jos hän on liikkuva, niin on oma wc ja suihkutila. Mutta me joudutaan käytännössä usein laittamaan tai pystyttämään kosketusvarotoimet sellaiselle potilaalle, joka on useamman hengen huoneessa. Siitä, koska tämä on mahdollista ja miten sitten tulisi toimia, niin sitähän tämä ohje ei käsittele ollenkaan. Se oli yleinen toivomus, että sitä ei käsitellä. Eli kaikkien äh, sairaaloiden pitäisi itse tehdä se strategia, miten tällaisessa tilanteessa toimitaan. Meillä, kun meillä on näitä resursseja, niin meillä on tällainen ohjeistus, että hygieniahoitajan otetaan seuraavana arkipäivänä yhteyttä, jos tällainen tilanne on, ja hygieniahoitaja sitten arvioi, että, tai infektiolääkäri, että tuleeko huonekavereita seuloa, missä tilanteessa, ja antaa apua siihen, miten tällaisia yhden hengen huoneita pitäisi priorisoida osastolla tai miten siellä tilaeristyksessä pitäisi näitä kosketusvarotoimia noudattaa kunkin potilaan osalta. Sitten on tämä pitkäaikaista hoivaa ja huolenpitoa antavat yksiköt. Meidän ohjehan sanoo, että kosketusvarotoimia noudatetaan tunnetun kantajan huoneessa tehtävissä toimenpiteissä, ja jos siitä yksiköstä joku potilas tai asukas, pitää puhua asukkaista, siirtyy akuuttisairaalaan, niin lähetteessä mainitaan tämä mahdollisuus mdr kantajuudesta yksikössä otetaan bakteeriviljelynäytteitä, jos mikrobilääkkeitä käytetään niin, että me pysytään pikkusen kärryllä, mitä meidän pitkäpuolen laitoksissa liikkuu. Ja seulontoja tehtäisiin vaan, jos ne johtavat johonkin. Täällä näissä, näissä pitkäaikaislaitoksissa, jotka ovat potilaiden koteja, aina toimenpiteet on, on mietittävä siltä kannalta, että potilailla on sekä yksityisyyden suoja siellä, että, että, että tota, heidän pitää pystyä siellä elämään kuten kotonaan ja heidän pitää saada hoivaa sellaisessa laitoksessa, joka heidän, heille on paras mahdollinen. Sellaista vaihtoehtoahan viriteltiin, kun tätä ohjetta tehtiin, että pitkäaikaislaitoksissa ei tehtäisi koskaan mitään, mutta aina kun pitkäaikaislaitoksesta akuuttisairaalaan tulee potilas, niin hänet seulotaan siltä varalta, että hän on moniresistentti mikrobin kantaja. Tämä ei kuitenkaan saanut kannatusta. Sitä pidettiin liian radikaalina ehdotuksena, vaikka sen hyötyhän olisi se, että nämä pitkäaikaislaitokset ei leimautuisi. Ja jotkut, niin kuin Helsinki, on sitä mieltä, että että tällaisella strategialla, kun heillä on niin suuri virta akuuttisairaalaan pitkäpuolelta, niin se on kestämätön strategia. To, mutta Helsinki on sitten toisaalta halunnut tätä ongelmatiikkaa hoitaa sillä tavalla, että he on tehnyt paljon määräväliseulontoja ja perustaneet kohorttiyksiköitä pitkäpuolelle. Isossa, isossa Isossa kunnassahan tämä on mahdollista, pienessä kunnassa, jossa on yksi laitos, se ei ole mahdollista. Täytyy ajatella, että näiden asukkaiden hoitosuus muuttuu ajan funktiona, jolloin tällä se, tällaisten määräväliseulontojen merkitys kertoa, onko siellä jollakin hetkellä, hetkellä tai se kertoo vain se hetki X, että onko tartuntoja vai ei, mutta se tilanne voi muuttua muutaman kuukauden kuluttua. Eli se, jos tehdään vuoden välein määräväli seulontaa, niin onko sillä mitään merkitystä. Sitten sen jälkeen on ollut lääkärilehdessä kirjoitus pitkäpuolen mrsa epidemiasta jossa ehdotettiin sitten, että että kosketusvaro tällaisessa laitoksessa, jossa tässä oli MRSA esimerkkinä, mutta jos olisi joku moniresistentti mikrobin kanta ja noudatettaisiin sitten kaikkien potilaiden osalta, koska ei voida tietää, tapahtuuko siellä tartuntoja vai ei silloin, kun te ollaan siellä huoneessa. Muuallahan niitä ei voi, tai tietysti jos kaikkia potilaita noudatettaisiin, mutta eihän se ole käytännön läheinen näkökohta. Mutta kun ne kosketusvarotoimet aika vähän Eroaa tavanomaisista varotoimista, siellä on usein kouluttamatonta henkilökuntaa, niin, niin onko helpompi siellä kuitenkin ajatella, että ne tavanomaiset varotoimet on helpot kouluttaa, kun siinä tavallaan samalla suojataan itse niiltä erite tahroilta, kun et me koulutetaan ihmiset pukeutumaan ja riisumaan kosketusvaratoimien mukaisesti oikein. Tämä on laitoskohtainen asia, joka, joka strategia pitää jokaisessa laitoksessa tehdä erikseen. Se, mitä ohje ei myöskään käsittele, on MRSA-kantajien näytteenotto. Täällähän valta, valtaosallisesti oltiin sitä mieltä, että MRSA-kantajista ei kannata ottaa seulontanäytteitä. Tämä on se, josta mä olen ollut eri mieltä ja meidän sairaanhoitopiiri strategisestikin on eri mieltä, koska niitä, niitä äh, MRSA Kantajuus, tietoa tarvitaan silloin, jos se potilas on tilaeristyksessä, kun täytyy miettiä, pitääkö niitä huonekavereita seuloa. Ja kun meidän MRSA kannat on tänä päivänä näitä ikävän näköisiä avokantoja, joisten herkkyyden perusteella ei voida yhtään päätellä, onko epidemiaa tai onko epidemiaa tullut, niin silloin tämän tartunnan jäljityksen kannalta olisi kyllä ihan oleellista tietää, että onko siellä osastolla ollut joku kantaja, joka on edelleenkin kantaja eristyksessä. pitääkö ajatella, että sieltä on tapahtunut tartuntoja muihin potilaisiin siitä sen eristyksen läpi, eli onko siellä epidemia. Ja sitten tämä kantajatiedon purku. Meidän epidemiologia on muuttunut. Meillä ei ole enää niitä vanho vanhoja monisairaita potilaita, joilla oli niitä MRS on sairaalakantoja, jotka eivät koskaan puhdistuneet, vaan meillä on avohoitopotilaita, jotka saa avohoitokantoja, jotka puhdistuu ihan yhtä hyvin kuin terveydenhuollon henkilöstökin. Että tässä on esimerkiksi vedetty yhteen tästä puhdistumistaipumusta yhdessä artikkelissa, jossa oli lähes tuhat artikkelia käyty läpi, mutta 16 sieltä hyväksyttiin sitten tasoltaan riittäväksi. Siinä oli vain 1800 potilasta, mutta 50 prosenttia eradikaatio tapahtui keskimäärin 88 viikon kuluttua. Neljän vuoden kuluttua, kun mallinnettiin tätä, niin enää yksi neljäsosa oli kantajia. Toki se sitten eros niin, että avohoitopotilaat puhdistu spontaanisti selvästi paremmin ja pitkäpuolen potilaat erittäin huonosti ja pitkäpuolellehan ei kantajuustietopurkua suositellakaan. No sitten vielä näytteenotosta. Ja tässähän pantiin kanssamutkat kovasti suoraksi. Näytteenottopaikkoja vähennettiin paljon osittain kustannussyistä. Öö, toki me, ja kaikki muut paitsi MRSA laitettiin näytteenottopaikat samat. Toki me tiedetään, että akinetobakteriseulonnassa esimerkiksi tämä ei välttämättä nämä paikat ole kovin hyviä. että Jos on epidemia, niin ehkä muitakin paikkoja pitää akinetobakteerin osalta seuloon nielua ja kainaloita. Ja sitten sanottiin, että, että, että kahdet peräkkäiset näytteet tulisi ottaa sen näytön laadun varmistamiseksi. Mutta tästäkin me on tehty nyt analyysiä, pilottia ja MRSA osalta ja todettu, että 9 prosenttia kantajista on sellaisia, joilla MRSA löytyy vain toisesta näytteestä, kun otetaan kaksi näytesettä. Ja tietysti silloin yhtä suuri todennäköisyys löytyy näytteestä kaksi kuin näytteestä yksi, eli, eli vähän alle 5 prosenttia löytyy siitä kakkosnäytteestä. Ja tietenkin se riippuu sitten siitä prevalenssista, mitä väestö, väestöä seulotaan, että kuinka paljon eh, yhden positiivisen kakkosetin ottaminen maksaa. Eli jos prevalenssi olisi 20 prosenttia, niin se maksaisi silloin... Eh, Mm. Jaa, mä en ole sitä tuohon, mutta jos se prevalenssi olisi vain 5 prosenttia, niin yksi positiivinen setti silloin, kun otetaan vain kaksi näytettä, maksaisi 5200 euroa, eli aika paljon. Eli mä olisin sitä mieltä, että tästäkin pitäisi tämän kahden setin rutiini ottamisesta luopua ja ottaa sitä vain sellaisissa yksiköissä, joissa epidemian riski on suuri tai yksilön riski kliiniselle infektiolle on suuri. Kun me mietitään jotakin suoran antikoagulantin antidoottihoitoa, että voiko sitä antaa vuota, vaikeasti vuotavalle potilaalle, kun sen antidootin kustannus on 3000 euroa, me pannaan surutta positiiviseen MRSA-seulaan 5200 euroa. Sitten on se, jota aina keskustellaan, on tämä ESPL, Miksi ESPL, Ecolia ja Klebsiella pneumonioita kohdellaan meidän ohjeen mukaisesti eri tavalla? Tämä oli tartuntatauti data vuonna 2013, kun ohjetta ruvettiin tekemään, että nähdään tässä su suuruusluokkaa, miten paljon meillä eri moniresistenttejä mikrobia löydetään, CP-tä ja VR-tä muutamia kymmeniä vuodessa tai vuonna 2013, eikä tilanne paljon ole muuttunut ja akinetobakteeria ehkä yhtä paljon suunnilleen kuin tuota cp -tä. ESPL Klebsien laatona vuonna 255 ja pseudomonasta ehkä suunnilleen sama määrä fenotyyppisesti, jos katsotaan, tai herkkyysmäärityksen mukaisesti MRA saata 1300 vähän alle ja espl EKL ja 4500. Eli nähdään, että jos me Tehtä, laitettaisiin kosketusvaratoimia ja jäljitystä näihin ESPL- ja kooleihinsa, niin se veisi erittäin suuren osan resursseista. Se on ihan toista suuruusluokkaa kuin nämä muut. Ja sitten kun ajatellaan sitä epidemiologisesti, ajatellaan ESPL- ja klepsialla se oli alun perin sairaala ongelma. Ja edelleenkin on menestyneitä espl kantoja. Mä näytän yhden kuvan kohta, joilla on jotakin ominaisuuksia, jotka saa ne leviämään terveydenhuollon laitoksissa. Kaikkien uusien gram-negatiivisten bakteerien resistenssiongelmat on niiden ensimmäinen isäntä on ollut klepsialla pneumonie. Ja sitten vielä on ehkä jonkinlainen uhkakuva tällaista hypervirulenteista klepsialla kannoista, joita jotka ainakin ESP-lakantoja on ollut Kiinassa. Meilläkin kuoli yksi potilas tällaisen hypervirulentin klepsialapneumonien aiheuttamaan avohoitokeuhkokuumeeseen septiseen shokkiin, eikä mitään hoitoresponssia ikana vuorokautena saatu hänelle. Kun taas ESPL-E-kooli on avohoidon ongelma, se liittyy matkailijoihin. Suomalaiset, juuri oli Hesarissa sanottu, että matkustaa eurooppalaisista eniten. Seulottavia ei voida tunnistaa, kaikki on ollut jossain matkalla. Useita eri klooneja on ollut tai kantoja, ei varsinaisia menestyjiä ehkä. Ja Kirjallisuuskin jossain määrin tukee sitä, että klepsialapneumonia leviää paremmin sairaaloissa kuin E-koolit. Tämähän ei poissulje sitä, että meillä ei olisi ollut ESPL-EK-epidemioita, oli erityisesti pitkä puolella toki, mutta, mutta erityisesti sanoisin, että näissä terveyskeskusten vuodeosastoilla, joissa hoitoajat on suhteellisen pitkiä ja potilaat ovat kykenemättömiä noudattamaan hygieniaohjeita, ja Siihen tämä valtakunnallinen ohje ei mitään kantaa, miten nämä E. coli-epidemiat tulisi havaita. Ja minulla on vähän sellainen tunne, että tämä on sellainen, mikä sairaaloissa on niin kuin unohtunut. Eli, eli tota, joku strategia pitäisi luoda, miten nämä epidemiat tunnistetaan, vaikka me varsinaiset torjuntatoimet kohdistetaan neumonioihin. Tässä näkyy, kuinka... Äh, katsotaan julkaistuja klepsia ja -epidemioita, niin aika muutaman eri kannan aiheuttamia maailmalla ne on ollut. Meillähän toistaiseksi klepsia ja pneumonia on ollut tämmöisiä menestyneitä kantoja, ei ole juurikaan ollut, että viimeksikin kun epäiltiin klepsialla, pneumonia ja epidemiaa ja tyypitettiin nämä kannat kastrokirurgisella vuodeosastolla, niin kannat oli kyllä ihan eriäviä toisistaan. Mutta me ei voida näistä tietää, kenellä on tällainen menestyjä, mistä, kenestä potilaasta on odotettavissa epidemia tai ongelmatiikkaa sehän on sellaista trendi ainakin Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiirissä, kun katsotaan, että alempi viiva on klepsialapneumonia ja ylempi viiva on ESPL- ja koolitapaukset, että prosenttiosuu, klepsialapneumonien prosenttiosuus ESPL-tapauksista on kyllä nousussa. Mitä se sitten ennakoitaan, ennakoiko mitään, niin sen aika sitten näyttää. Valtakunnallinen ohjaan käsittelee vain MRSA-eradikaatioja ja, ja, ja eradikaatiohoito eikä puhu mistään muusta eradikaatiohoidosta, eikä oikeasti mitään uutta villaa tässä suhteessa ole tullut. Gram negatiivisten sauvojen eradikaatiohoidosta on toki julkaistu tämän vuoden 2014 jälkeen paljon tutkimuksia, joissa tästä on yhteenveto. Eli kun annetaan imeytymättömiä mikrobilääkkeitä suoleja ja yritetään sillä tavalla eradikoida karpapenemaasi tuottavia Mikrobeja niin nähdään tässä ylemmässä. Tutkimuksia on toki, toki vähän ja potilas -määrä tässä yhteenvedossakin on pieni, niin nähdään, että tämän SDDn jälkeen kolonisaatio on vähäisempää niillä, jotka on saanut SDDtä, kuin, kuin näillä potilailla, jotka eivät ole saaneet, mutta kuukauden kuluttua tilastollinen ero on jo menetetty riski on tietenkin tällaisessa hoidossa, että, että nämä karpapenemaisigeenimikrobit saa lisäresistenssiä, eli ollaan enemmän pulassa kuin, kuin tota hyödyssä. Joo, kiitos mielenkiinnosta, jos sitä oli. <laughs> no niin, eli, kiitoksia. Kiitoksia Elina, eli, eli ei päästä eroon näistä gram negatiivisesta millään puhdistushoidolla, se oli sun viesti. Eli onko tota kysymyksiä Elinalle? Elinalle, että tässä nyt tosiaan, niin kuin sanottu, niin paljon tuli tämmöisiä ajatuksia, jotka varmaan, niin kuin tosiaan, niin kuin sanottu, niin käy miettimään, että pitäisikö ohjetta päivittää ja tarkentaa. Tarkentaa, mutta toisaalta tässä tuli täs esille tämän turvapaikan asia kuvio on siitä tullut hyvin, paljon meille kysymyksiä, että pitäisikö tämä ohje päivittää tämän takia, mutta mä oon ottanut tuoda esille, että mä oon itse mieltänyt, että tämä vastaanottokeskushan on hyvin samantyyppinen paikka kuin pakolaisleiri, ja jos periaatteessa siellä on tosiaan MRSO-kantajuutta, niin niin luonnollisesti sitä hyvin herkästi on sitten tavallaan muissakin, muissakin, henkilöissä. Ja sitten on toinen asia, mitä on kysytty, että hei, mikä se aikaraja on sitten, sitten kun nämä turvapaikanhakijat on tullut Suomeen, Suomeen niin, niin kyllä mä oon itse mieltänyt, että tavallaan että se aikaraja lähdetään laskemaan siitä, että koska ne on päässyt sieltä vastaanottokeskuksesta pois, että pois, mutta niin kuin sanottu, niin tota, mä en tiedä, onko teillä mitään käsitystä sitten tästä, että Kukaan on ottanut näitä uudestaan, että oli 25 prosenttia, mitä sä kerroit, ja Joo, onko otettu vähintään. näitä toistettuja näytteitä, sit minkä verran, että tämä on mielestäni mielenkiintoinen kysymys. Joo, sitähän ei ole katsottu, mm. mutta kun... kun... Alun alunperäinenkin prevalenssi on niin korkea, että se oikeasti ylittää sen, mitä ainakin suomalaisilla on aureuskantajuusgeeniä olemassa. Minun niin on vaikea kuvitella, että se enää voisi lisääntyä. Että kyllä ne hyvin, hyvin varhaisesti saa sen MRSA-kantajuuden, jos on saadakseen. Että. Joo, että on tosiaan niin kuin sanottu, niin sitten tosiaan, jos, jos saavat sitten oleskeluluvan Suomeen, niin tosiaan, että kuinka sitten jatkossa menetellään, niin ja tämä on nyt varmasti se yksi kysymys, joka tavallaan tulee, tulee eteen. Mutta et toisaalta niin kuin sanottu, niin tota, sitä aina itse miettii, että miten hyvin näitä anamneisia nyt sitten jossain päivystyspolilla otetaan, että kuka on ketäkin, ja, ja tosiaan niin kuin sanottu, musta tuntuu, että näitä ulkomaalaistaustaisia ihan nimen perusteella varmasti periaatteessa seulotaan, näin on käynyt ilmi mun tässä sika kuviossa Nämähän on usein nämä työntekijät esimerkiksi sikatiloilla paljastunut sitä kautta, että ihan nimen perusteella välttämättä niin kuin on, on seulottu, eikä sen perusteella, että he työskentelisivät sikatilalla. Näin me on oletettu, oletettu. että onko sulla tähän elinä mitään käsitystä, miten teillä toimitaan. Jos ajatellaan, että suorat siirrothan on varmaan ihan selvä, jos tullaan ulkomaalaisesta sairaalasta. Sehän on ihan, ja se on, siis siihen kannattaa panostaa. Se on varmaan selvä, mutta sitten kun me mennään tosiaan näihin muihin taustoihin, oli sitten ollut ulkomaalaisessa sairaalassa, pakolaisleirillä, saatikka sitten tämä matkailu, kaikkihan matkusta. Niin, Lähestulkoon, joo. jotka kynnelle joo, kykenevät. Niin. <laughs> niin. Joo, ei, ei tämä vanhat sairaalahoitojaksot siis vuoden mm. sisällä ole, että ne ei kyllä meidän, niin. meidän sairaalassa systemaattisesti tule esille, varsinkaan kirunkisilla osastoilla. Että mm. Ei niitä kyllä kysellä eikä muistella. Mm. Mitä sä oot mieltä tästä matkailuanamneesista? <laughs> niin, joo, siis sehän on aivan toivota. Toivotaan asia, mutta tietysti mä sanoisin, että kyllä jos joku esimerkiksi ripuloivana tulee Intiasta niin, että matka, matkasta ei ole kuin lyhyt aika, niin, niin kyllä hänet tekisi mieli laittaa yhden hengen huoneeseen. Eli jos tosiaan tämmöinen tarjoutuu ilmiselvänä. Mutta mitään maalistojahan ehdottomasti ei haluttu tähän, ja tietenkin mä, maalistat on aika vaikeita, varsinkin jos ne on eri listat eri mikrobeilla, ja kuka niitä sitten päivittää. Et se oli ehdoton, ehdoton ajatus silloin valtakunnallisesti, että mitään maalistoja tähän ohjeeseen ei ainakaan laiteta. Että. Onko tullut etäkysymyksiä? Eikä kukaan, kaikki, kaikki rupeaa olemaan nälkä, että Varmaan tosiaan voidaan palata osin näihin kysymyksiin näiden esimerkkien valossa tuossa iltapäivällä, jos ei kukaan nyt tässä enempää. Ei. Eli lounaalle. Kiitos.